oppimateriaalin yhteistuotanto organisaatiot rajat ylittäen erinäköisen ketterin menetelmin. Ja äänessä opettajan tekijänäköisoppaan kirjoittajat Tarmo Toikkanen ja Ville Oksanen. Hei kaikille. Ja eikä sen kummempia, että lähdetään käymään tätä teemaa lävitse sinänsä. Tässä vähän kertausta, jos joku on jo aikaisempia ja webinaariosia katsellut, missä avoimia sisältöjä käsitellään, niin tässä on jonkin verran tuttua, että samaa teemaa, mutta että nyt nimenomaan sitten yhteistuotannon ja sopimusten näkökulmasta, että mitä tässä niin kuin erikoista on ja mitä on hyvä huomioida. Käydään lävitse asioita ihan näin niin kuin yleisemminkin kuin avoimiin sisältöihin liittyen. Ja siis ongelmahan on siis tämä, että joka nyt Wikipediassa on hyvin, hyvin konkreettinen, että jos minä menen ja kirjoitan Wikipediaan hienon artikkelin jostain aiheesta ja sitten Ville haluaisi parantaa sen ja korjata sen jonkun asiavirheen, niin vaikka tämä Wikipedia-alusta teknisesti mahdollistaa sen, niin tekijänoikeuslakihan sanoo, että eihän me toisten teoksia saa mennä muokkaamaan ilman lupaa. Tässä tapauksessahan siis Villen tarvitsisi kysyä lupa minulta, ja sitten jos joku muu haluaa muokata, niin pitäisi kysyä taas lupa ja näin päin pois. Tietenkin ymmärrätte, että siinä vaiheessa, kun Wikipediassa pitäisi tuhansien ihmisten samaan aikaan muokkailla näitä, niin se ei ihan onnistu. Katos vaan, meillä oli pieni ongelma täällä leiskojen osalta. Ei ihan diat mennytkään putkeen. No niin, nyt näkyy. Nyt näkyy paremmin. Ok. Hyvä. Puhuinkin hetken aikaa. Diat näkyy itselleni kyllä, mutta ei muualla. No, välillä sattuu ja tapahtuu. Ei se mitään. Jatketaan tästä näin. Eli peruskuvia on se, että tekijänoikeuslaki antaa teoksiin tämmöiset yksinoikeudet, ja jos minä nyt sinne verkkoon jotain kirjoitan tai minne vaan, niin minun tuotoksiin ihan ei sitten muut koske ilman lupaa, eikö niin? Ja tämä on tietysti ongelma siinä vaiheessa, jos pitäisi tälleen niin kuin ketterästi saada uusia toimijoita mukaan jonkinnäköiseen yhteiskehittelyyn, että eihän se näin toimi, että täytyy jollain tavalla niin kuin saada tämä järjestettyä siten, että toimitaan lain mukaan, että saadaan muunnella toisten tuotoksia. Ja tähän on käytännössä kaksi vaihtoehtoa. Toinen on se, että tehdään sopimukset kaikkien osapuolten välillä. Ja se toinen vaihtoehto on se, että otetaan käyttöön jokin tämmöinen avoin lisenssi, joka tavallaan tekee sopimuksen hyvin pitkälti tarpeettomaksi. Molemmilla on tietenkin paikkansa, mutta että sopimuksen rakentaminen tai sopimuksen tekeminen monesti on ehkä aika isokin juttu. Ja sopimuksen tekemiseen liittyy myös monia haittapuolia, joista yksi kaikista pienimmistä ei ole se, että siihen useimmiten, ainakin jos tehdään vähän räätälöivämpää sopimusta, niin tarvitaan sitten mukaan yksi tai useampi juristeja, mikä tarkoittaa, että kustannuksia alkaa syntyä saman tien, eli keskiverto varsinkin IPR-juristien palkkataso lähtee tuollaista 200 eurosta ylöspäin. Ja jos ollaan Yhdysvalloissa, niin summan saa kertoa vielä kahdella. Ja tämän seurauksena, niin ainakin jos ollaan tekemässä isompaa sopimusnippua, niin todellakin saa varautua siihen, että oikeudelliset kustannukset on ihan merkittäviä. Ja sitten tietysti puhumattakaan tällaista tilanteesta, jossa on kymmeniä tai satoja toimijoita, joiden välille pitäisi tehdä sitten omat sopimuksensa ja käyttää joka tavalla välissä juristia, niin sitten puhutaan jo todella isoista rahoista. Eli tosiaan kun sopimuspuolella tietysti mahdollisesti se kaikista optimin ratkaisusta mietittäisiin jokainen tilanne yksilöllisesti ja pyrittäisiin tekemään tällainen räätälöity versio, että jos siirrettäisiin ihan vaan kaikissa välttämättömimmät ja mietittäisiin tarkkaan kaikki hyvinkin eksentriset tilanteet, mitä voi tulla vastaan sitten riitojen muodossa, mutta todellakin niin tällaista käsitystä joutuu maksamaan. Joo, sopimuksia jonkun verran tietenkin näkyy, että moni
oppilaitos Suomessakin on tällaisia sopimuksia rakentanut, näitä ammattikorkeakoulujen välisiä sisällöntuottorinkejä ja muita, ja joidenkin sitten työsopimuksissa tai niiden liitteessä sitten myöskin on, puhutaan sitten näistä tekijänoikeuksista, että tietysti näihin sopimuksiin voi törmätä. Tässä nyt ehkä niin kuin joitain tämmöisiä niin kuin yleisiä huomioita siitä, että mitä kannattaa muistaa, jos on sopimusta tekemässä, olipa sitten millä kummalla puolella pöytää tahansa. Ehkä Ville on parempi kertomaan näistä. Kyllä, eli näissä kohtaa tosiaan tämä oikeastaan kolmas kohta on kaikista tärkeintä. Eli kun tehdään sopimus, niin se on olemassa sitä varten, että jos joudutaan joskus oikeasti asiasta riitelemään, niin tässä tapauksessa jotain mustaa valkoisella. Koska muutenhan riittää se, että mitä nyt ihmiset ylipäätänsä tullut ajatelleeksi asiasta tai keskenään on sitten jotain puhunut tänä hankkeen alussa esimerkiksi, että tehdään nyt joku hauska webileiska ja pistetään sinne vähän sisältöä. Mutta jollei asioista on mitään kirjoitettu ylös, niin sitten siinä vaiheessa, kun sukset meneekin jostain syystä ristiin, niin sitten ollaan ongelmissa, eli sitten joudutaan kaivumaan jotain sähköpostikeskusteluketjuja tai muita vastaavia, joista sitten koetaan saada johdatusta siihen, että mitä täällä on tapahtunut. Sen sijaan, että olisi olemassa tällainen yksilöllinen dokumentti, jossa kerrotaan täsmällisesti, mitä on ja kuka on tehnyt. Et tosiaan Suomessahan ei varsinaista muotovaatimusta ole sopimusten osalta, ja tällainen informaalinen keskustelun kautta sopiminen on ihan yhtä pätevää kuin tällainen varsinainen nimet ja päiväys alla oleva sopimus, mutta käytännön tasolla niin kun pitää tosiaan jo pahimmassa tapauksessa tuomioistuimessa pystyä osoittamaan jälkeenpäin, mitä on sovittu asiasta, niin silloin tällainen kirjallinen sopimus on erittäin hyvä todisteaineisto siitä, mitä on tehty. Ja sitten niin tämän sopimuksen terminologiasta, niin tekijänoikeudessa aika usein suositaan tällaista, että kaikki oikeudet luovutetaan tai vastaavasti, mikä on useimmissa tapauksissa liikaa. Ja toinen kysymys on se, että se ei välttämättä ole kovin täsmällinen ilmaisu, että jos luovutaan kaikki oikeudet, mutta luovutaan kuitenkaan omistusoikeutta tekijänoikeuteen, koska nämä on kuitenkin kaksi hiukan eri asiaa. Ja tämän tekijänoikeuden kokonaistaisista tällainen, että luovutetaan nimenomaan tekijänoikeus eikä lisensoida oikeuksia, niin tämä on sellainen, jota kanssa kannattaa miettiä aika tarkkaan, että kumpi on järkevämpi lähestyminen, molemmissa on puolensa. Eli useimmissa tapauksissa se riittää, että lisensoidaan pelkästään oikeuksia, mutta jos tietysti on kyse esimerkiksi oppilaitoksille tuotettavasta opintomateriaalista, niin siinä on mahdollisesti aika vähän syytä, että miksei voitaisiin siirtää myös saman tien koko tekijänoikeutta kouluhallinnoitavaksi ja jättää sitten tälle esimerkiksi opettajalle tai oppilaalle ainoastaan hallintaoikeus tähän omaan kappaleeseen tai oikeus käyttää tälleen omaan yksityisen käyttöön tätä materiaalia ja rinnakkainen oikeus sitten koululle siihen. Joo, jotenkin oma tuntuma se, että aika usein näkee semmoisia, että kokonaisluovutus laitetaan vaan jotenkin silleen, että se on niin kuin helpompi, ettei tarvitse ruveta miettimään tarkemmin, mitä halutaan tehdä, mutta että se tosiaan on aika iso luovutus, että ja sekin sitten vähän vaihtelee sen mukaan, että mistä ollaan sopimassa. Että jos ne on valokuvia, joista ollaan sopimassa, tai onko se jokin oikeasti taiteellinen teos, niin Suomessa nyt edelleenkään ilmeisesti esimerkiksi isyysoikeutta voi kokonaisluovuttaa pois pysyvästi millään sopimuksella. Ei, että tekijän nimi tulee joka tapauksessa mainita sitten hyvän tavan mukaisesti, ja vastaavat oikeudet pysyy kyllä, riippumatta siitä, mitä tässä sopimuksessa varsinaisesti lukee. Mites Ville, sä varmaan osaat sanoa, eli silloin kun on useampi osapuoli, jos vaikka useampi koulu yhdessä tai useampia tuottajia, jotka jotenkin niin kuin ristiin lisenssoi tätä, niin silloin, jos se nyt on saatu alun perin sopimukset tehtyä, niin sitten kun tulee joku uusi toimija mukaan, uusi koulu haluaa tähän pooliin mukaan, niin miten nämä käytännössä, että tehdäänkö silloin kaikki sopparit uudestaan, että saadaan kaikki nimet alle vai pystytäänkö tämä jotenkin niin kuin hallitusti, eli onko niin kuin tavallaan jokainen toimija on antanut valtuudet jollekin keskusorganisaatiolle, joka sitten voi niin kuin sopia ja ottaa uusia toimijoita mukaan, että miten nämä yleensä hoidetaan? Tämä riippuu hyvin pitkälle siitä, että miten tämä alkuperäinen sopimus on tehty. Eli jos on tehty fiksusti, sinne on luotu mekanismi tällaisen uuden koulun mukaan ottamiselle, joka on suhteellisen kevyt. Eli käytännössä varmaan silleen, että tämä uusi koulu allekirjoittaa jonkun valmiin sopimuspohjan ja pääsee mukaan sitten tähän sopimukseen, jonka jälkeen tämän seuraavassa tämän projektin johtoryhmässä tai jossain vastaavassa elimessä todetaan, että meillä on nyt liittynyt uusi jäsen tähän. Ja sitten tehdään esimerkiksi uusi liite, jossa mainitaan, että ketkä ovat nämä osallistujat.
Ja sitten jos asia on hoidettu huonosti, sitten ei ole olemassa minkäänlaisia tällaisia ennakkosopimisia, niin sitten täytyisi tehdä kaikkien kanssa kierrättää niin virallisesti just kappalesopimuspohjaa läpi jokaisella, että jokainen hyväksyisi tämän uuden jäsenen mukaan ottamisen. Kuulostaa kivalta. Joo, me ollaan tässä opettajan tekijänoikeusoppaassakin vähän käyty näitä sopimusasioita lävitse sivulta 55-56, siinä niin kuin kulkee nämä asiat. Ja tässä on nyt jotain sieltä käytännössä kirjasta poimittu tällaisia asioita, joita siis tulisi sopimuksessa olla silloin, kun, eli tavallaan, että jos nyt vaikka ihan olet opettajana tai oppimateriaalin tuottajana ja edessä on sitten oppilaitoksen antama niin kuin tekijänoikeussopimukset tuohon nimi, kiitos, niin nämä olisivat sellaisia asioita, mitä olisi hyvä siinä katsoa. Ja tietysti myöskin toisinpäin, jos olet siellä oppilaitoksen puolella, niin tällaisista asioista olisi, niin kuin, nämä olisi niin kuin hyvä miettiä, että mitä siinä sopparissa tulisi näkyä. Sanotaan, että välttämättä kaikkia ei tarvitse ottaa mukaan sopimukseen, mutta ainakin sillä, että käy itsellä tsekkaappin omasti läpi tällaisen listan, että onkohan nyt tässä tullut huomioitua kaikki tällaiset tärkeimmät asiat. Ja näistä voisi muutaman nostaa ehkä esille, joista yksi aika tärkeä on, tai luonnollisestikin käytännössä se useimmiten tärkeä on, että mikä on tämä korvausmaksujen perusteet ja aikataulut ja vastaavat, eli missä kohtaa pitää alkaa maksaa, kuinka paljon maksetaan ja kuinka paljon maksuja voidaan viivästyttää sen perusteella, että hankittu materiaali ei ole ollut luvatun kaltaista. Okei, se on ehkä enemmän vielä ohjelmistotoimitusten osalla kriittinen kysymys, että tosiaan tämä toimitus saadaan hyvälaatuisena ja ajoissa, niin siltä osin niin tällainen järkevä sopiminen. Ja sitten toinen tämän sopimuksen kesto kautta irtisanominen, eli millä ehdolla tässä sopimuksesta päästään tarvittaessa eroon, niin sekin on aika monessa tapauksessa voi olla aika kriittinen. Tai esimerkiksi näin, että halutaan joku toinen henkilö vastaamaan tämän jatkokehittämisestä, niin onko tämä mahdollista, että antaisi tämä sopimus tarvittavat oikeudet, niin tämä on myös sellainen, joka kannattaa katsoa aika tarkasti. Sitten sopimuksen osalta yksi tällaisia ihan perusjuttuja on myöskin se, että Suomessa yleensä sopimuksen osalta niin vahingonkorvaus on aika rajattua, eli varsinkin tällaisessa koulukäytössä, niin yleensä se rajoittuu siihen, että voi maksimissaan palkata jonkun muun tekemään tämän saman homman, mutta sopimussakon kautta niin voidaan sitten lisätä tällaista painetta, eli varsinkin jos puhutaan kaupallisista toimijoista, niin sen käyttäminen on suhteellisen järkevää sopimuksissa. Yksittäisten ihmisten osalta niin sopimussakko todennäköisesti sovitellaan, jos on vähänkään isompia, mutta tosiaan yritysten välisissä sopimuksissa niin sopimussakot kannattaa olla mukana, ja esimerkiksi suuri viivästyksen kannalta, eli jos on tilattu joku tietty opintokokonaisuus yritykseltä X, niin jolle yritys toimii tästä luvatussa ajassa, niin sitten sieltä alkaa tulla säännöllisesti tyyliin ja koko ajan kasvava sakko, joka ensimmäisenä viikkona tonni, toisena kaksi ja jotain vastaavaa. Niin se on huomattavasti tehostaa tämän sopimuksen niin sanotusti toimeenpanoa. Joo, todetaan tässä se, että tässäkin on jonkinnäköinen oikotie onne, eli jos nämä sopimussisällöt näyttää tosi hankalilta, että miten mukaan näiden kanssa pitäisi pärjätä, niin opetusministeriössä on tämä tajuttu ja siellä on jo 10 vuotta sitten, eli vuonna 2001 julkaistu tällaiset mallisopimukset, joita voi käyttää tai joista voi niin kuin tavallaan rakentaa sen sopivan sopimuksen sitten esimerkiksi työnantajan työntekijän välillä tai oppilaitoksen ja kolmannen osapuolen tai alihankkijan välillä, että sovitaan, että mitä tuotetaan ja millä ehdolla näin. Niin siinä on tavallaan niin kuin ne mallit on silleen, siinä on valmiiksi jo tärkeimmät asiat mainittu ja mietitty sille, että sen lähtökohtaisesti on niinku reilu diili kummallekin, että sinne ei ole jäänyt mitään semmoisia porsaanreikiä tai jotain asioita jäänyt mainitsematta, mistä sitten voi myöhemmin tulla riitaa. Eli ne on semmoisia, mihin kannattaa. Ne on tuolla sivulla 56 myöskin, niistä vähän sen mainittu, niin tietenkin löytyy verkosta ne mallit. Mut niin, sitten tavallaan siis se vaihtoehto koko tälle hässäkälle, mikä tässä vaiheessa varmaan pelotettiin puolet yleisöstä pois tässä alussa, mutta se vaihtoehto ja se helppo ja hauska tapa tehdä tämä on sitten käyttää avointa lisenssiä. Ja käytännössä nimenomaan tätä Creative Commons-lisenssiä, eli CC:tä, josta on pari aikaisempaa webinaariosaa. Eli jos CC ei ole sinänsä tuttu, niin kannattaa niihin palata, niihin aikaisempiin osioihin. Mutta että tässä katsotaan, että mitä se tarkoittaa sitten sopimuksen kannalta. Otetaan nyt nämä perussanasta tästä näin nopeasti. Eli
eli avoin lisenssi, eli sisällöstä tulee avointa, tai teoksessa tulee avointa sisältöä silloin, kun siinä on avoin lisenssi, ja sen lisenssin on antanut tekijä tai tekijät, eli he ovat etukäteen valmiiksi antaneet tietyn näköisen käyttöluvan, joka sitten koskee joitakin henkilöitä, avoimellisessa tapauksessa koskee kaikkia maailman ihmisiä, ja antaa sitten nimenomaan joitain laajempia käyttöoikeuksia kuin mitä tekijänoikeuslaki itsessään antaa, eli ne eivät rajaa pois mitään, vaan nimenomaan antavat lisäoikeuksia tietyin ehdoin, eli siinä sitten tietysti vastavuorosti, jotta sitten teoksen hyödyntäjä saa tiettyjä oikeuksia, niin hänen on tiettyihin ehtoihin sitten sitouduttava. Ja tämä niin kuin nyt nimenomaan tarjoaa ihan realistisen vaihtoehdon sitten tuolle tekijänoikeussopimusten laatimiselle. Näistä tosiaan Credit Commons on tämä yleisin lisenssijärjestely, jossa nimenomaan yhtenä keskeisenä tavoitteena aikana, kun hanketta lähdettiin Yhdysvalloissa tekemään, oli tällaisten verkkoyhteistyön mahdollistaminen, eli se on alusta alkaen otettu huomioon, kun tätä järjestelmää on laadittu, jopa siten, että tämmöistä järjestelmä mahdollistaa tällaisen sopimusten metadatan yhdistämisen erilaisiin sisältötiedostoihin, mikä mahdollistaa sitten taas teknisen kontrollin siihen, että yhdistetään ainoastaan sellaista materiaalia, joka tämän metadatan mukaan niin on yhteensopivaa. Ja tällaista ei oikeastaan löydy mistään muusta kuin tästä Creative Commons-järjestelmästä, eli siinä mielessä tämä ei ole pelkästään yleisin, vaan tämä on myös parhaiten niin verkkoympäristössä yhteen järjestely. Ja näistä viimeisen, voisin sen vielä ehkä lyhyesti mainita, niin on tosiaan tämä tekijänoikeudesta vapaa materiaali, joka on aika lähellä tämä kimppaa tai tämä avointa lisenssijärjestelmää, mutta pikkasen poikkeaa siitä, eli näissä tapauksissa materiaali on jo vapaat tekijänoikeudesta. Eli toisin sanoen esimerkiksi USAssa, jos valtio tekee jotain materiaalia, niin sikälaisen lainsäädännön mukaan niin siihen ei kohdistu lainkaan tekijänoikeutta tai mitään muuta immateriaalioikeuksia. Ja vastaavasti Yhdysvalloissa on myös käytössä tällaisia lisenssejä, joilla materiaali saadaan siirrettyä niin public domainiin, eli tällaisen tekijänoikeudesta vapaaseen materiaaliin. Euroopassa tämä sama ei toimi ihan niin hyvin, koska moraalisia oikeuksia ei, kuten sanottu, niin pysty siirtämään sopimuspohjaisesti. Mutta aika lähelle päästä esimerkiksi CC0 lisenssillä. Joo, eli avoin sisältö näyttää sitten vähän tältä, eli avoimen sisällön osalta siis annetaan kaikille ihmisille oikeudet kopioida, levittää, välittää ja esittää, ja usein myöskin oikeudet muokata ja kaupallisesti hyödyntää näitä teoksia. Ja tämä nyt tietysti sitten jos ajattelee, että eli tavallaan vaihtoehto sille, että ollaan tekemässä sopparia, niin kuin vaikka oppilaitos ja opettaja tekemässä sopimusta jonkun materiaalin tuottamisesta, niin jos sen sijaan sovitaankin, että tehdään se tietyllä avoimella lisenssillä, niin jolloin tekijä tietenkin pitää, tekijällä itsellä on tietenkin kaikki oikeudet näihin aineistoihin, mutta että sitten oppilaitos ja kaikki maailman muut toimijat ja ihmiset saavat samat oikeudet. Ajatuksena on, että ne oikeudet on sen verran laajat, että niitä teoksia voi varsin joustavasti hyödyntää eri tilanteissa ja myöskin jatkokehitellä, mutta myöskin tämän avoimen lisenssin valinnassa hyvä pitää huoli siitä, että valitaan sellainen lisenssi, joka suojaa näitä tekijän oikeuksia. Eli välttämättä tämmöinen public domainiin siirtäminen, jossa Suomessa olisikin mahdollista, niin se ei välttämättä ole se oikea valinta materiaalin tapauksessa. Mutta varmaan sama kuin sopimustenkin kanssa, eli siinä vaiheessa kun jotain tehdään, etenkin jos siellä on enemmänkin toimijoita, niin se pitää etukäteen sopia se lisenssi. Eli ihan samalla tavalla kuin että jos jälkikäteen koetaan uutta sopimusta sorvata ja joku sitten toteaa, että enpäs uuteen sopimukseen suostukaan, niin sitten ollaan jumissa, niin tässä on sama tilanne, että jos on lähdetty yhteistoimintaan tietyllä lisenssillä ja sitten joku päättääkin, että jaha, että minä vaihdankin lisenssin niin muuhun, niin se vaatii kaikilta osallistujilta siihen sitten jonkinnäköisen hyväksynnän. Ja jos joku sitten sanoo, että ei, niin sitten ollaan taas junissa. Eli Wikipediassa itse asiassa tällainen tehtiin, eli Wikipediahan aloitti tämän avoimen
yhteistuotannon avoimella lisenssillä ennen kuin Creative Commons-lisenssi oli olemassa, eli siellä käytettiin GNU Free Documentation License, ja sitten tässä pari vuotta sitten siirryttiin käyttämään sitten tätä Creative Commons-lisenssiä. Se oli tietysti pieni niin kuin juridinenkin haaste, että hetkinen, että kun tänne Wikipedia on kirjoittanut niin kuin tuhansia ja kymmeniä tuhansia, eli satoja tuhansia eri ihmisiä, jotkut tosi pienikin pätkä, niin miten se mukaan kaikilta niiltä saadaan kysyttyä, että onko tämä lisenssin vaihtaminen ok. Ja se oli omanlaisensa hässäkkä, että miten se sitten loppujen lopuksi sitten järjesteltiin. Onko sulla Ville näkemystä, että menikö se loppujen lopuksi ihan niin kuin lain kirjaimen mukaan vai oliko se vähän semmoinen sovellettu ratkaisu? Se oli vähän tällainen, että sopiva porsaanreikä koetetaan mennä siitä läpi, eli ei ollut mitenkään ihan triviaali tehtävä todellakaan, mutta tässä tapauksessa heidän käyttöehtonsa niin tarjosi tällaisen tavallaan luontevan tien siihen. Eli käyttöehdossa oli kuitenkin todettu asia, että jo voitiin tulkita silleen, että käyttöehto antaa tietyissä tilanteissa mahdollisuuden päivittää tätä tekijänoikeuslisenssiä ja on sitoutunut siihen ja olemalla tämän saatun käyttäjiä. Ja tässä saatiin sitten riittävä juridinen vipuvarsi, jolla sitten voidaan todeta, että voidaan siirtyä tämän uuden lisenssin käyttöön. Ja kuitenkaan loppujen lopuksi näiden lisenssien välillä ei ollut silleen radikaalia eroja, että se ei, ehkä jos joku olisi lähtenyt kyseenalaistamaan tämän päätöksen, niin se olisi voinut mennä oikeudessa nurin, mutta kenenkään intressissä ei ollut tehdä tätä ja tältä osin niin tilanne on tällä hetkellä aika hyvä. Joo, ja sehän oli itse asiassa aika pitkä prosessi, että siinä oli aika laajoja äänestyksiä ja muuta, että tavallaan kyllä se haettiin niin kuin siltä aktiiviselta yhteisöltä ainakin niin kuin puolto tälle siirrolle. Mutta niin, jos nyt sitten katsoo näitä kuutta CC-lisenssiä, jotka on tarkemmin aiemmissa webinaarisarjoissa esitelty, että mitkä näistä nyt sopii semmoiseen yhteiskehittelyyn. Jos nyt tästä nyt ihan nopeasti siis käymään lävitse, eli nämä kuviot täällä kertoo, että mitä ehtoja näihin lisensseihin liittyy. Avoin lisenssi on tässä näin, joka sanoo ihan vaan, että tekijänimi mainittua muuten teoksella saa tehdä ihan mitä tahansa. Hiukan rajallisempi lisenssi sanoo, että saa tehdä mitä vaan, kunhan nimi mainitaan ja muutokset julkaistaan samalla lisenssillä. Ja vähän rajaavampi vielä sanoo, että ei saa muunnella lainkaan. Ja sitten tässä oikealla on samoista näistä kolmesta lisenssistä tämä epäkaupallinen versio, eli muuten sama, mutta siellä on tämä dollarin kuva, ja joka sanoo, että ei sitä saa kaupallisesti hyödyntää tätä aineistoa. Eli jos nyt sitten otetaan kasa opettajia tai oppimateriaalin tuottajia eri organisaatioista, vaikka eri kouluista, jotka sitten yhdessä tuottaa vaikka tiettyyn kurssiin tai oppiaineeseen aineistoa, niin mikä lisenssi sitten olisi tähän se sopivin, tai mitkä näistä olisi jollain tavalla sopivia. Sano vaan. Niin, tässä kohtaa katse menee väistämättä tuohon keskiriviin, eli useimmissa tällaisissa hankkeissa on järkevää, että siellä käytetään tuota share-likea, ja sitten se on vähän makuasia, että onko mukana tämä non-commercial ehto, eli riippuu vähän minkälaista palvelua ollaan tekemässä, ja esimerkiksi se, että kuinka suurena uhkana nähdään kustantajat. Eli tuossa tämän non-commercial lauseen käyttörajasta, mitä materiaaleja voidaan käyttää muualta, ja siinä on muitakin ongelmia, mutta tietysti jossain tilanteessa halutaan antaa mahdollisimman vahva viesti sitten eteenpäin, että esimerkiksi kun kustantaja ei ala sitten käyttämään näitä materiaaleja, niin omissa oppikirjoissaan tai muissa ne kaikki suunnatta lupaa tältä palvelulta. Eli useammassa tapauksessa buy or share alike olisi se järkevällisesti tällaiselle yhteistyöhankkeelle. Ja siinä on myös se hyvä puoli, että se on yhteensopiva kyllä taas buy-lisenssin kanssa. Eli buy-lisenssillä tehtyä materiaalia voidaan tuoda niin tällaisen projektin mukaan, mutta toisinpäin tämä ei sitä toimisi. Eli jos on pelkästään buy-lisenssoitua materiaalia, niin hetkinen, miten se menee. Kun kyllä sitten ne voidaan aina yhdistää, että sen puolen siinä ei ole ongelma. Joo, toisinpäin ei, että sitten esimerkiksi. Ei voida julkaista by-lisenssillä sellaista materiaalia, toki joka on julkaistu by-share-likella, niin tämä on mahdotonta. Eli se tosiaan siinä vaiheessa, jos on tehty palvelu pelkän by-lisenssin varaan, niin sinne haluttaisiin ottaa mukaan materiaalia, joka on by-share-like, niin siinä vaiheessa koko palvelun lisenssi täytyisi muuttaa sitten share-likeksi.
Tämä on toki Joo, mahdollista. miten sanotaan remiksausasioita, eli näitä juuri, että mitä saa käyttää minkäkin kanssa, niin näitä me käydään itse asiassa ensi viikolla sitten läpi, eli silloin käsitellään remiksausta ja miten nämä hommat menee. Mutta tosiaan silleen, niin kuin Ville sanoi, että mä sen kertaan tässä, kun tämä on ihan tärkeä asia. Eli tämä alarivi, niin tämä ND-ehto on tietysti niin kuin käytännössä estää yhteiskehittelyn, koska jos mä nyt sitten kirjoitan jotain ja sanon, että no, okei, se on CC vai ND, niin se tarkoittaa, että kukaan muu ei saa muokata sitä. Se nyt on vähän, niin kuin, ei kuulosta kauhean yhteiskehittelyltä. Eli tämä alarivi on pois pelistä aika suoraan. Ja juurikin vähän sitä, sillä tavalla, kun Ville tuossa argumentoi, niin tavallaan tämä oikea sarake täällä, jossa tämä NC-ehto on, niin se voi monella tapaa olla hankala, ei nyt joka tilanteessa, mutta se voi välillä olla, että sitä täytyy ymmärtää, että jos me nyt tämmöisen lisenssin turvin lähdetään yhdessä tuottamaan jotain, niin kukaan meistä ei voi tätä aineistoa ikinä hyödyntää kaupallisessa tarkoituksessa, kysymättä lupaa kaikilta muilta, jotka siihen on osallistunut erikseen. Ja jos niin kun on ajateltavissa, että tämmöistä kaupallista käyttöä mahdollisesti voisi joskus tapahtua, niin ehkä se nyt kannattaa jo heti alkuun valita sellainen lisenssi, joka sitä ei kiellä, että annetaan tämä kaupallinen käyttömahdollisuus. Peruskoulupuolella ja tälleenhän tämä ei tietenkään siellä kaupallista toimintaa hirveästi on, mutta etenkin ammattikorkeakoulupuolella, niin se yliopistossakin siellä sitten kyllä tapahtuu yrityskoulutusta ja yritysyhteistyötä, ja siellä voidaan aika nopeasti olla kaupallisessa toiminnassa kiinni, jolloin sitten yhteiskehitetty aineisto, jossa tuo NC-ehto on mukana, niin sellaista ei tämmöiseen toimintaan voi sitten ottaa mukaan. Eli jos tätä nyt leikkaa oikean sarakkeen ja alimmatutin pois, niin täällä on nämä kaksi lisenssiä jäljellä. Ja sanotaanko, että CC BY, se on avoin, tosi permissiivinen lisenssi, mutta siinä juurikin on se, että kuka vaan voi sitten tavallaan lähteä jatkokehittelemään ja julkaista parannetut versiot jollain muulla lisenssillä, siis jopa ihan täysin suljettuna sisältönä, mikä tavallaan, eli nyt jos ajatellaan sitä, että tämmöisellä CC-lisenssillä halutaan korvata sopimus. Sopimuksessa voidaan nyt sanoa, että mitä kukin tekee ja että mitä ei saa tehdä ja tavallaan kaikki pelaa samojen sääntöjen mukaan, niin tämä CC BY-lisenssi on, ei kauheasti rajaa sitä, että mitä muut voi tehdä ja siinä tavallaan joku voi lähteä sitten pelaamaan omaan pussiin, mikä sitten niin kuin ei välttämättä ole hyvä juttu. Eli tämä CC BY SA sisältää sen verran niin kuin tavallaan näitä sääntöjä, eli juuri se sääntö, että jos meidän yhdessä kehittämä aineistoa kuka tahansa jatkokehittää tai muuntelee, niin nämä muunnelmat myöskin pitäisi julkaista sitten samalla lisenssillä. Eli se pysyy tässä vapaan sisällön piirissä ja kuka tahansa alkuperäisestä kehitteestä voi tätä parannettua versiota hyödyntää samoin. Eli siinä tavallaan on sen verran niin kuin velvoitteitakin näille toimijoille, että se peli pysyy aika reiluna. Eli jos tavoitteena on se, että ei tarvitse tehdä mitään soppareita, että pärjätään pelkällä lisenssillä, niin se on tämä SA aika tärkeä siinä sitten. Ja sitten, että onko tämä vaihtoehto kanssa tämä epäkaupallinen versio tästä CC vai SAsta, niin se voi jossain tilanteessa olla myöskin ihan toimiva. Mutta että siinä on ne tietyt hankaluudet on sen kanssa, jotka on hyvä huomio. Eli ennen kuin lähdetään tekemään mitään yhdessä, niin olisi hyvä sopia niistä pelisäännöistä ja yhteisen lisenssin valitseminen on yksi tapa. Tietysti sen lisäksi voi tehdä jonkin sopimuksenkin, jos vaikka ollaan hanketyötä tekemässä, ESR tai EU-hanketta, niin kyllä siellä voidaan sitten muita sopimuksia, jotka velvoittaa toimimaan tietyllä tavalla, mutta että tämmöinen niin kuin avoimen lisenssin valitseminen yhteiskehittelyyn ei tietysti välttämättä ole yhtään poiskaan. Että se on nyt itse asiassa ESR-hankkeessa ainakin todettu, että siellä se niin rahoittajan tavoitteiden mukaista on tämmöinen avoimella lisenssillä julkaiseminen. Eli juurikin nämä kaksi lisenssiä, CC BY SA, etenkin olisi tällainen julkaisumenetelmä, julkaisutapa, joka on niin kuin rahoittajalle kelpaa. Eli sekin on hyvä huomata. Ja tältä osin vieläkin kriittisempää, tämä on itse tietokoneohjelmien osalta, mutta siihen nyt tässä ei mennä. Joo, ei mennä siihen, että pysytään sisällön puolella.
Niin, mutta sitten jos katsoo vähän, että mitä tuolta niin kuin maailmalta löytyy, eli Wikipedian tekstiartikkelit oleellisesti on lisensoitu CC vai SA-lisenssillä. Siellä vanhoissa artikkeleissa on kaksoislisensoitu, se on se vaikka GFDL myöskin, mutta ne on oleellisesti hengeltään samoja ne kaksi lisenssiä, että ne on vähän eri aikakausilta vaan peräisin. Eli Wikipedia-artikkeleja saa muokata, niitä saa kopioida sieltä ulos, muuntaa eri muotoon. Voi Wikipedia-artikkelista kirjoittaa näytelmän ja esittää sen ilman, että tarvitsee kysyä lupia keneltäkään. Tai tehdä siitä vaikka elokuvan. Tai Nämä musiikkiversio. ovat sitten aivan kääntää eri kielellä näin päin pois. Sillä tavalla tietysti eri kielisesti Wikipedioiden väline tietoa niin leviää, että voidaan toisenkielisestä Wikipediasta hyvää artikkelia mukailleen sitten kirjoittaa sama asia omalle kielelle, ja se on tämä lisenssi, joka sen mahdollistaa. Oikeastaan ei tarvitse edes mukana allekirjoittaa ihan suoraan nimenomaan. Eli tämä on ehkä yksi etu vielä Wikipedian suhteen. Eli tosiaan, jos lähdettäisi perinteisesti tekijänoikeusjärjestelmässä, pitäisi lainan suostumusta alkuperäiskieliseen tekijältä, että saanko tehdä nyt käännökset tästä artikkelista. Nyt tällaista mitään ei ole. Niin aivan, eli juurikin suora kopiokin on ihan, ja tämän kuvan käännöksen tekeminen, nämä kaikki on täysin sallittuja. Jos nyt Wikipediaan liittyen katsoin, että eli siellä on näitä erinäköisiä multimedia-tiedostoja, kuvaa, ääntä, videota, joita Wikipediassakin hyödynnetään, niin siellä on vähän eri lisenssejä käytössä. Eli siellä on public domainia ja sitten niin kuin Creative Commonsin vastaava, eli CC0, ja sitten CC BY ja CC BY SA. Nämä on juurikin ne lisenssit, joita voi. Eli näillä lisenssoilla ainoastaan voi näppärästi tai se voi ilman, että tulee mitään ongelmia yhdistellä näihin täten lisenssoituun tekstiin ilman että tavallaan menee rikotaan minkään lisenssin ehtoja. Eli tässä on aika ison toimijan lisenssivalinta. Jos katsoo sitten opetussektorilta, niin Open Courseware Consortium ja siellä on tietysti tämä MITin OCV edellä, niin siellä näkyy käytännössä kahta eri lisenssiä. Eli siellä on juurikin tämä keskirivillä mennään siinä edellisessä kuviossa, eli siellä on tämä SA-ehto, ja eli joko tämä non-commercial versio tai ei, mutta ne on ne, joilla se remixaaminen onnistuu. Lemillissä nimenomaan käytetään tätä CC BY SA, eli kaupallinen käyttö on sallittua. Connections-palvelu on itse asiassa menee aika permissiiviseksi, eli siellä sisältöä rakennetaan nimenomaan CC BY-lisenssillä. Eli sieltä sen sisällön vieminen ulos ihan suljettuankin aineistona olisi ihan mahdollista. Ja OER Commons on sieltä sitten löytyy kaiken näköistä useita eri lisenssejä. Sieltä tietysti hakukone, sieltä löytyy kaiken näköistä niin kuvia ja muutakin, jossa voi sitten olla vähän tiukempaakin lisenssiä paikoin, joskin pääosin tietysti, jos katsoo, että mikä on avointa sisältöä, niin eipä se kauhean paljon, mutta näitä ehtoja tiukemmiksi voi oikeastaan mennäkään. Ja niin, mutta että jos nyt katsoo ihan käytännössä Wikispaces, Wiki-alusta esimerkiksi, niin sinne kun perustaa uuden wikin ja lähtee kirjoittamaan, niin se on lähtökohtaisesti tällä CC BY SA-lisenssillä se sisältö siellä lisenssoitu. Se voi vaihtaa, siinä on muutamia vaihtoehtoja, että se voi muun muassa vaihtaa hieman avoimemmaksi, se voi käyttää CC BY, jos jostain syystä haluaa. Eli oikeastaan mikä tahansa wiki-alusta, jos katsoo semmoinen, jos ihmiset muokkailee toistensa tekemisiä, niin jonkinnäköinen lisenssi siellä käytännössä täytyy olla, tai sitten se on tosi tiukat käyttöehdot, jotka sitten tämän yhteiskehittelyn mahdollistaa. Mutta että käyttöehdossa on vähän se ongelma, että yleensä ne voidaan muotoilla myös siten, että se yhteiskehittely teknisesti on mahdollista, mutta kenelläkään muulla kuin palveluntarjoajalla ei välttämättä ole oikeuksia siihen kokonaisuuteen, mikä voi olla vähän kuin hankalaa. Tässä se vajassa on siitä kiva tietysti, että se antaa kaikille yhtäläiset oikeudet siihen aineistoon. Joo, tosiaan, jos katsotaan mitä Facebookissa ja vastaavissa, niin se on tehty taas sen niin, että me siirretään kaikki oikeudet Facebookille tämän materiaalin käyttämiseen. Nykyään tosin tämä omistusoikeus ei sen siirry, vanhaan aikaan jopa omistusoikeus siirrettiin tähän palveluun siirrettyyn materiaaliin.
tämän palvelun ylläpitäjälle, mutta näistä käyttäjien painostuksen vuoksi sen tämä luovuttiin. Mutta kuten päätoimista totesin, niin tässä on se ongelma, että sillä on yksi yksittäinen toimija, jolla on oikeudet ja muille ei sitten ole mitään, mikä ei ole demokraattinen vaihtoehto. No. Ehkä tässä vielä voisi mainostaa näitä sopimusmalleja. Haluatko Ville kertoa näistä? Joo, eli tosiaan vaikka käyttäisiin Creative Commonsia, niin ihan täysin myöskin tällaista itse tehdystä sopimuksesta ei päästä eroon. Eli oppilaitoksen tulee joka tapauksessa, niin ainakin jos halutaan pelata varman päälle, niin siirtää nämä oikeudet tai varmistaa tämä julkaisun oikeudet, eli siirtää tarvittavat oikeudet itselleen, että materiaali voidaan julkaista Creative Commons-lisenssillä. Ja tätä varten niin aikaisemmin Suomessa ei ollut oikein olemassa mitään helposti saatavia mallisopimuksia, niin otimme sitten opetusministeriön hyvät sopimuspohjat ja poistettiin niistä turhat lauseet pois, mitä ei tarvita Creative Commonsin kanssa ja tehtiin niistä näistä sitten uudet mallisopimuspohjat, joiden kanssa tämä tarvittavien oikeuksien siirto käy helposti. Eli tässä nyt kolmeen erilaiseen vaihtoehtoon on olemassa valmiit sopimuspohjat, joita voi hyödyntää. Eli sellaiset tilanteet varten, että kyse on koulun henkilökunnasta, sitten ulkoisista freelanceista tai tuottajista ja kolmanneksi oppilaiden osalta. Ja tämä oppilassopimus on tehty kaikista kevyiten, että siellä lähtökohtaan, että ihan kaikista asioista ei välttämättä sopimus kuitenkaan sopia. Olettaa materiaalin suhteellisen, että se olisi vähän riskialtista. Eli pyritty tekemään mahdollisimman helposti ymmärrettävä ja tällainen helppokäyttöinen lisenssi siitä. Joo, eli tavallaan niin kuin nyt se ero nyt sopimuksen ja sen CC:n välillä, että kyllähän ja tietysti jos nyt joku materiaalin tuottaja toteaa, että minä nyt julkaisen tämän, haluan julkaista tämän CC:llä ja lähtee sitä sitten niin kuin jotain oppimateriaalikokonaisuutta rakentamaan, niin tietysti voisi sitä näin tehdä, mutta oppilaitos ei tietysti, jos ei mitään sopimusta ole tehty, niin oppilaitoksen on vaikea niin kuin velvoittaa häntä tekemään sitä työtä loppuun. Etenkin jos nyt ollaan jotain korvausta antamassa siitä, että jotain tehdään, niin siitä olisi hyvä sopimus tehdä. Mutta tosiaan se on ihan mahdollista, että vaikka sopimus sitten velvoittaa, että hyvä, että tässä tämä henkilö tai nämä henkilöt sitten tämän tietyn sovitun aineiston tuottavat ja siitä tulee joku korvaus, niin ne käyttöoikeudet, mitä oppilaitos sitten saa siitä, niin ovat sen valitun CC-lisenssin mukaiset. Ja kaikilla muilla on sitten ne samat oikeudet. Et sitten jos ajattelee semmoisen täysin, ei sano vaan. En sano vaan loppuun. Niin, että jos sitten mennään semmoisen täysin avoimeen verkkoyhteistyöhön, että joku opettaja nyt päättää, että kirjoitanpa nyt vaikka äidinkielen oppikirjan sellaisen kuin sen erilaisen semmoisen kuin minä haluan. Ja lähtee tekemään sitä vaikkapa johonkin wiki-alustalle. Ja sitten sinne muut äidinkielenopettajat kiinnostuvat, että heidän hieno juttuja lähtee antamaan sen omaa panostaan mukaan. Ja se tavallaan syntyy tälleen vapaaehtoisvoimin, niin se on talkootyönä. Niin silloinhan siitä ei mitään sopimusta tietenkään etukäteen ole sinänsä tehty. Joten tässä taas hyvä miettiä se, että se lisenssi, jolla se digin sisältö on lisenssoitu ennen, tavallaan kun se digin sisältö on digialue on perustettu ja lähdetään sitä tyhjää digiä täyttämään, niin sen lisenssi, mikä sinne on valittu, niin sen mukaan sitten itse kukin pääsee sitä aineistoa hyödyntämään. Eli se on hyvä miettiä. Etukäteen juurikin valita se sopiva lisenssi, mutta tavallaan sitten, jos ei ketään kerran velvoiteta tekemään sitä hommaa loppuun asti, että kaikki panostaa sen vapaaehtoisesti, niin sen virallisempia sopimuksia ei sinänsä välttämättä tarvita. Joo, tota noin. Eiköhän me olla suunnilleen tämän aiheen lopussa, eli nyt sitten aikaa kysymyksille pannaan tallenne tässä kohtaa poikki ja seuraava tallenne käsitteleekin sitten yksityisyyden suojaa verkossa ja opetuksessa. Eli mitäs saa tehdä silloin, kun ihmisten naamoja, ihmisten nimiä ja ihmisten muita tietoja siinä pelissä mukana. Mitäs saa verkossa?